Mikä? Tämä kamari. Siis mikä, minkä niminen? Vanhan emännän kamari. Aha. No kerrokko tässä välissä sitä vielä siitä prinsessa Ruususen värttinästä. No se täytyy, pitäisikö mun ottaa se värttinä sitten tuohon. Joo, kun se olikin niin mielenkiintoinen tarina, että niin. Se ei ollutkaan niin kuin rukin osa. Värttinä ei ole rukin osa, vaan värttinä on oma tämmöinen kehruulaite, jolla kehrätään lankaa. Eli sillä saadaan ihan samanlaista lankaa kuin tuolla rukilla. Mm-hmm. Ja värttinä oli ennen rukkia. Joo, joo. Ja siinä rukissa pyörii tuo pyörä tuolla nauhalla, mutta tämä pannaan pyörimään itse ja venytetään tätä villaa joo, tähän. Joo. Missä se oli se oikein se piikki? Värttinästä, kun se on otettu käteen, varmaankin näin, ja se lanka joudutaan tähän kiertämään. Se piikki on täällä värttinän pohjassa. Eli tuossa. Ja tuohon se pisti se. Niin, se on pistänyt varmaan sitten tänne. Näin, missä koska se on ruusunen? Kädessä näin. Joo. Niin, niin. Niin. Se lumikki, eikö mikä se? Prinsessa Ruusunen. Niin, prinsessa Ruusunen. Prinsessa Ruusunen kehräsi värttinällä, vaikka sitten siinä kuvassa varmaan, sadun kuvassa on rukki. Joo. Mutta värttinällähän sen kerrottiin kehräävän. Joo. Ja nämä on värjätty erilaisilla. Näitähän ei ole nyt värjätty millään, eikö kun on aitoja. Joo. Aitoja lampaan värejä, siinä on ruskea, musta ja valkoinen lammas. Joo. Mm-hmm. Et sitten nuo langat ja nämä villatakkilangat on värjättyjä kasveja. Niin. Joo. Joo, hyvä värisiä. Luonnon värejä saa. Joo.